ne leviää kyllä tännekin pikkuhiljaa. Eräs tutkija oli Afrikassa päättänyt sitten risteyttää eurooppalaisen mehiläisen ja afrikkalaisen, koska eurooppalainen mehiläinen ei pärjää Etelä-Amerikassa, siellä on niin lämmin. Afrikkalainen mehiläinen taas pärjää siellä, mutta se ei tuota hunajaa. Ja eurooppalainen mehiläinen tuottaa hunajaa. Afrikkalaiset mehiläiset on vitu aggressiivisia. Mitä ajattelin, että jos niitä risteyttää eurooppalaisia ja afrikkalaisia keskenään, niin niiden afrikkalaisten aggressiivisuuden saisi pois sillä, että niitä risteyttää pitkän aikaa. Sitten joku sen tutkijakollega oli jättänyt sitten siellä Etelä-Amerikassa niin sen läävän oven auki, missä niitä vitun mehiläisiä oli ja ne päässyt luontoon. Ja se vitun niiden aggressiivisuus ei hävinnyt yhtään mihinkään. Ja ne on semmosia, että jos pesä on jossain 15 metrin päässä, jos ne havaitsee liikettä, niin sieltä tulee semmonen 100 ampiasta kerralla sinun kimppuun ja pistää sinut kuolias. Ne on todistettavasti tappaneet jopa hevosia. Amerikassa kuolee Etelä-Amerikassa niin vuosittain pikkasen päälle 2000 ihmistä tappajaa mehiläisten pistoa. Et se ei ole mikään elokuva juttu, kun se on ihan siltä katsottu. Milloin tämä tapa? Se tutkinta, tai se vitu risteytyshässäkkä joskus 60-luvulle karkas ja nyt ne on levinnyt jo niinku Pohjois-Amerikan puolelle ja tälleen näin. Etelä-Eurooppaa, ehkä jopa Keski-Eurooppaa saakka pystyy niinku se leviämään siitä ylöspäin, niin alkaa mennä ilmasto liian viileä, niin ei pärjää. Pystyykö tää? Jaa, en mieti. Etelä-Amerikasta. Se oli afrikkalainen tutki. Niin, ja sitten ne oli afrikkalaisia, ne mehiläiset melkein se risteet. Afrikkalaiset ja eurooppalaiset mehiläiset päättyi Etelä-Amerikaan. Lentääkin sinne. Ei, kun ne on viety sinne. Kato, kun siellä haluttiin tuottaa hunajaa, mutta kun siellä ei pärjää ne mehiläiset, satana. Eikö Etelä-Amerikassa sitten omia mehiläisiä? No, en mieti. Mulla on Lappeenrannasta mehiläisiä. Niin, 40, reilu 40 litraa on mennyt nyt nelosolutta. Ja vodkaa vähäsen viiniä. Minun pitää nyt skarpata, että tässä on viikko aikaa tinata 66-67 litraa kaljaa, niin sitten pääsen ensimmäisen kurvatorin kaljajuontiksi ohi. Silloin meni 103 litraa, mutta minä olen asettanut tavoitteeksi, niin nyt vaatimattomat 110. Unohin mitata pään ympärysmitaa. Se oli tarkoitus ennen niin reissuun lähtöä. Olisin käynyt Vaassa ja mitannut poskipäitten kohdalta pään ympärysmitan, niin olisi voinut suoraan laskea, että paljon on tullut kaljan takia lisää painoa ja kuinka paljon siitä on naamassa. Olisi vertannut ympärysmittoja ja vittu hirveä turvatusennätys tulee tästä kiisata. Tarra on se kimppu, niin vittu heti tulee verran näistä. Voi vittu. Ei ole sormesta. Mennään katsomaan noita lohkoja. Vittu. No, sillä tää on ehdottomasti tää on niistä se Pemari kansi. Yläpuolinen toi nokka-akseli hiomaton. Se on käynyt nakuttamaan, se on tullut tänne vittu hiottavaksi. Tää on vittu Volvon suoranelonen ja me veikkaan, että tän venttiilis koneistossa on jotain vittu vikaa. Toru vittu. Dieselmoottorin ruusutuspumppu. Nyt on se viira. Ja kaikilla siellä rasvatukkoja. Nyt leikitään semmoista vittu mekaanikko-roolipeliä. Jätkä hahmo on siitä roolipelissä niinku mekano. Aa, hetki. Joo.
nuorempana 6-17-vuotiaana. Ammattikoulu päättäjä risteily. Ois ollut lauantaina, no sitten meni perjantaina ihan juopottelussa koton porukoiden kanssa ja olisi vissiin Pasia ja Simo kanssa. Sitten me olin sammunut siihen olohuoneen lattialle joskus aamu 6 aikaa, niin meidän äiti oli teipannut mun päähän herätyskellon korvan juureen kiinni. Laittanut sen herättämään 7:30 ja sitten oli jatkanut itse ryyppäämistä ja 7:30 aikaa herätyskello rupesi soimaan, niin mä olin herännyt sinne ja kontanut ympyrää olohuoneen lattialle ja ravistellut päätä ihan niin kuin joku koira saatana herätyskello pääsi kiinni. Se oli siis siinä. Oli mielestäni repinyt sen kellon pois ja heittänyt sen ja sammunut siihen sitten takaisin. En mennyt sitten sinne risteilylle. Okei. Okay. Expensive wine, very expensive, rare. Very rare. Very rare. You can find it. What's that, a euro 50? Euro from gas station, yes. Joo. Tuletti katsoa sitä kämppää. Joo, näin on tarkoitus. Mitäs? No, me ollaan teki Alexanderin uutta levyä täällä. On äänitetty Berliinissä, Nykissä, Losissa. Sitten oli pari jotain, varmaan Brasilia tai joku vittu väli. Meidän studio on Iittala kokoelma. Rahaa on. Ensimmäisen, kun näette niin sana Sveitsi, niin tulee mieleen Alpi. Slalom, vittu. Tää on se huone, missä äänitetään kaikki pianot. Tulkaas tänne alakertaan. Tää on todellinen taika tapahtuu. Tässä on meidän takkahuone. Aaritiski, siellä on, okay. On siellä kuohuviiniin valmiina. Jos ei vittu osaa mennä sampahissa, niin helikopteri hakee tuosta. Tää on päällä jo. Kato. Sauna on tietenkin päällä. Joo, ja sit tosissaan tosi jossain vaiheessa poltetaan vittu kaikki tavarat, miltä vehe on niinku äänitetty, niin kukaan ei saa samanlaisia soundeja vittu. Me poltetaan kaikki kovalevyt ja kaikki kitarat ja kaikki ne menee täällä takkaan vittu. Okei. Okay. Rovio. Goodbye. Kiitos. Tyhmän näköistä, tuossa olisi pelkät viikset. Voidaan muuten lihonnut taas. Onks käynyt näinkin? Torso olisi yrittänyt hypätä autosta. Vauhdissa. Paska vitu.